Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on kellopeli. Näissä kellopelin laatoissa usein lukee, että mikä sävel se on. Mitä pidempi laatta, niin aina sen matalampi ääni. Ja jos siirrytään täältä laattoja eteenpäin, niin ääni tulee koko ajan korkeammaksi. Tämä tässä on malletti, eli se kapula, jolla kellopeliä soitetaan. Tällainen ote, että se on tässä sun etusormi ja peukalon välissä. Muut sormet voi olla täällä vähän tukemassa, eli vähän samanlainen ote kuin rumpukapulassa. Ja ideana on se, että tää kimpoo täältä, kun mä soitan jotain laattaa, niin se kimpoo ylös. Koska jos se jää sinne laattaan kiinni, niin ääni on aika erilainen. Ja tämmönen hyvä ensimmäinen harjoitus kellopelille voisi olla tämä, että etsit sieltä kellopelistä C:n, joka usein on ehkä se ensimmäinen laatta siellä, ja sitten etsit siitä seuraavan C:n, joka on sitten siihen jakuuslaattaa väliin, ja sieltä pitäisi löytyä sitten seuraava C. Ja nyt soitat tätä korkeammasta C:stä, eli se, joka on vähän lyhyempi laatta, niin vasemmalla kädellä kaikki ne sävelet C:stä C:hen, ja sen jälkeen oikealla kädellä kaikki sävelet C:stä C:hen. Eli sulla tulee joulumaan intro ja välisoitto. Ja se intro itse asiassa alkaa tauolla. Y, K, K, N. Tän voi myös jakaa niin, että joku toinen soittaa sen toisen kerran. Tai jopa niin, että se tulee jollain ihan eri soittimella se toinen C:stä C:hen. Sitten laulakaa säkeistöt ja ketsit ja välisoittokin tossa on valmiina. Tuomaksen musanurkka.